Moi, tervetuloa tutustumaan LexiLearniin. Lexi on sovellus, joka muuttaa oppimateriaalit interaktiivisiksi harjoituksiksi käden käänteessä. Katsotaan nyt, miten se toimii. Kun avaat sovelluksen ensimmäistä kertaa, sinun täytyy luoda profiili. Kirjoita nimesi ja valitse profiilikuva. Sovellus muistaa asetuksesi jatkossa, joten tämä tehdään vain kerran. Tässä on Lexien kotinäkymä. Aloitetaan harjoitussetin luominen. Voit joko ottaa itse kuvan oppimateriaalista tai valita olemassa olevan kuvan laitteeltasi. Valitsen nyt 2 kuvaa, joissa käsitellään maapallon kasvillisuusvyöhykkeitä. Sovellus käsittelee nyt sisältöä. Tämä kestää vain pienen hetken. Lexi analysoi tekstin sisällön ja rakentaa siitä erilaisia harjoituksia. Se tunnistaa otsikoita, avainsanoja ja tärkeimpiä käsitteitä. Näin se luo juuri tähän aiheeseen sopivia tehtäviä. Tässä on nyt Lexien luoma harjoitussetti. Harjoitussetistä löytyy kääntökortteja, tehtäviä, alkuperäinen teksti ja yhteenveto. Tässä näet alkuperäisen tekstin. Voit lukea sen suoraan näytöltä tai kuunnella sen, jos opit paremmin kuuntelemalla. Paina vain äänikuvaketta aloittaaksesi kuuntelun. Voit myös vaihtaa fonttia. Tässä on esimerkiksi lukihäiriöfonttivaihtoehto, joka auttaa, jos lukeminen on joskus haastavaa. Siirtymällä yhteenvetovälilehdelle näet sisällön tiiviimmässä muodossa. Tämä auttaa hahmottamaan tärkeimmät asiat, kasvillisuusvyöhykkeiden perusperiaatteet, miten ilmasto vaikuttaa niihin ja miksi monimuotoisuus on tärkeää. Myös yhteenvedon voi kuunnella äänitoiminnon avulla. Kääntökorttiominaisuus muuttaa tärkeimmät käsitteet käteviksi harjoituskorteiksi. Pyyhkäise kortista oikealle, jos osaat termin, tai vasemmalle, jos haluat kerrata sitä myöhemmin. Lexi muistaa valintasi ja keskittyy niihin, joita vielä harjoittelet. Quiz puolestaan testaa ymmärrystäsi erilaisilla kysymyksillä. Kysymykset perustuvat suoraan tekstiin, joten ne ovat juuri sopivan tasoisia. Jos vastaat väärin, voit yrittää uudelleen. Sovellus antaa palautetta ja näyttää oikean vastauksen selityksen kanssa. Tällä tavoin opit tehokkaasti juuri niitä asioita, jotka ovat sinulle vaikeimpia. Lexi osaa myös auttaa sinua ratkaisemaan hankalia kotitehtäviä. Skannaamalla vaikka tämän matematiikan tehtävän, sovellus tunnistaa, että tarvitset apua juuri tehtävän ratkaisuun. Näin se ei luo sinulle uusia tehtäviä, vaan tekee konseptikortteja, jotka selittävät ja opettavat tehtävään liittyviä käsitteitä. Tämä auttaa ymmärtämään, miten lähestyä ratkaistavaa ongelmaa. Voit myös pyytää apua Lexieltä tehtävän tekemiseen. Lexi ei anna sinulle vastauksia, vaan pyrkii opastamaan sinua, miten itse opit tekemään tehtävän. Lexi on vielä kehitysvaiheessa, eikä se aina saa kaikkea oikein. Joskus harjoitukset voivat sisältää epätarkkuuksia tai virheitä. Palautteesi on meille tärkeää. Voit milloin tahansa antaa palautetta sovelluksen palauteosiossa. Löydät sen täältä sovelluksen asetuksista. Kerro, mikä toimii hyvin ja mitä voisimme parantaa. Palautteesi auttaa Lexietä kehittymään entistä hyödyllisemmäksi. Tämä on LexiLearn, sovellus, joka auttaa oppimaan juuri silloin ja sillä tavalla kuin tarvitset. Ota vain kuva aiheesta, jonka haluat oppia, niin me teemme loput. Kiitos, että tutustuit LexiLearniin.